Moro taas kaikille, tervetuloa mun kanavalle. Hei, siitä on hetki aikaa, kun taas on kamera edessä. Itse asiassa taas varmaan pari kuukauttakin. Mut sellaista se on, kun on töitä paljon, koko ajan pitää tehdä töitä. Niin ei paljon ehdi kyllä niinku, ja jaksakaan sit niinku itse päivittää YouTuben puolelle. Ja talvi tässä sit on muutenkin ollut, ettei tässä paljon mitään oo happeningkin ollu. Kunnes me nyt sit ostettiin uusi auto tyttöystävän kanssa, elikkä mä silloin joskus taisin sanoa jossain miittivideossakin, että me oltiin ostettu auto. Meillä oli semmonen F31 valkoinen. Kolmossaaren Pemari 2014 330D, siihen vaihdettiin, vaihdoin itse, niin Turbo Systemsin Stage 3 Turbon, M50D pumpun, M50D raidepainohantaruun, M50D määrän säätimen, väljähy downpipe putkisto, koko homma tehtiin siihen, niin siitä saatiin 454 heppaa, 925 niittyni vääntöä, et se oli kyllä tosi nopea ja magee peli. Mutta tilanne sallisi nyt sen mulle ja mun tyttöystävälle, me voitiin myydä toi vanha pojies ja ostaa uusi auto tilalle. Elikkä tällainen tällä kertaa. Tosiaan kyseessä on nyt sitten 2018 340i F31 kanssa, eli farmarimallille menee edelleenkin, koska meillä tosiaan on koira. Tää oli siis ihan vakio, kun tää tuli meille. Tästä on 2,5 viikkoa aikaa, kun tää tuli ostettua, ja pääasiassa, miksi on farkku, on se, että meillä on koira, ja mulla on aina kaikki mun kamerakamat ja kaikki messissä autossa, niin pitää olla suht tilava auto kumminkin käytössä. Ettei voinut ostaa mitään muuta, että samalla rahallahan olisi voinut saada vaikka jo M2 ja M4, kun olisi vähän pistänyt lisää pätäkkää, mutta kumminkin tämmönen meille tuli, tää oli ihan vakio, tähän tuli heti ekana siitä valkoisesta. Mä ostin mun kaverilta siltä Attilta, kenen M4 on ollut tässä kanavalla muutenkin, niin siltä nämä talvipallot, eli nämä on oikeet M3-M4 Style 513 M-vanteet tässä. Takovanteet, helvetin kevyet, tosi kivat talvipallot tähän näin. Ja sitten toi lippaspoikka, mikä tässä on, niin se tuli siitä vanhasta autosta, mikä on tosi jees. Diffuserin sain kaverilta tai kautta tutulta, puoltutulta. Melkein ilmatteeksi, mikä oli tosi jees. Ja eilen saatiin laitettua nää M-Performance putken päät tähän vielä. Se on niinku viimeisin tekele tähän. Ja myös sitten, kun koira koko ajan hyppii tähän, niin DA Detailing, tämmönen detailing-paja täällä Turussa. Kannattaa käyttää ehdottomasti, ja on ihan huipputyössään, tekee kaikki ikkunateippaukset, listateippaukset, ikkunoiden tummennukset, detailingit, kaikki keräämiset, pinnatteet, bla bla bla. Soitat hänelle, niin hän varmaan hoitaa kaiken kotiin sun puolesta. Ja tosiaan, jos on pääkaupunkiseudun jengi, niin hänellä on yhtä hyvä, ellei parempikin laatu, moniakin parempi laatu, mutta hinta on puolet vähemmän tosiaan kuin mitä siellä. Että jos siellä joku paketti sanotaan vaikka maksaisi pari tonnia, niin täällä se olisi tonni suurin piirtein. Ja ajomatka on se 1,5 tuntia, niin se ei ole paha. Mutta kumminkin takaisin tähän asiaan, eli aloin kyselemään meidän vanhasta autosta. Mutta takas asiaan, aloin kysellä, että meidän vanhasta autosta, sitä 330Dstä, vähän vaihtotarjouksia, katsoa missä hinnassa mennään, että kun ostettiin se X määrään rahaa ja aloitin tietää, mitä sit nyt saatais, koska tiedettiin, että auto, tai mä tiedän, kun mä kuvaan autoliikkeelle, niin mä tiedän, että on autoista pulaa tällä hetkellä, ja sisämaan ostot on tällä hetkellä hyvissä hinnoissa, niin kokeiltiin vähän kepillä
ohutta jäätä. Ja saatiin sen verran hyvä tarjous siitä vanhasta, että oli niinku pakko alkaa katsoa, että no mitä hittoista hankkisi tilalle. Ja no eihän siinä oikein mitään muuta voinut hankkia tilalle, kun on henkeä verran ja bemarimies. Niin tota, tämmönen tuli sitten hankittua. Eli tässä on B58 moottori, sama kuin siis Uprassa. Toki tää on B58 Gen 1 ja se on Gen 2, että niissä on jonkunnäköisiä eroja, esimerkiksi korkeapainepumppukin on eri ja mitä kaikkea, mutta B58 kumminkin platformi, eli ihan sairas, siis sairas mahdollisuus virittää tätä tosi hyvin, niin kuin aiotaankin. Eli tähän on tulos sama setup mitä vanhaa, mutta tähän näin, eli katsotaan sit kuinka lähelle 7 hevosvoimaa päästään, mutta kyllä mä luulen, että aika lähellä senkaan päästään. Tosiaan tässä nyt sitten varusteista, mitä nyt olisi, niin tässä nyt on nämä ledit, adaptiiviset LED-ajovalot. Sitten meillä on tuossa hoodie, niin kuin näkyy. Meillä on proffanavi. CarPlay ei ole, semmoisen on koodattu vielä siihen. Sitten meillä on Harman Kardonit tuolla ja totta kai sporttilaatikko, rattivaihteet, täystaakka sisusta, panoraamaan katto ja sitten on tää 6VB digimittarista, en tiedä kuinka hyvin te näette sitä, mutta siis se vaihtuu täältä näin, kun pistää vaikka komfortille, niin sitten toi mittari olemus muuttuu ja Eco Prollakin se muuttuu tommoseksi siniseksi ja niin poispäin. Mutta Sportbussalle, sportilla ja luistoista pois, niin se on kaikkein siistein tämmönen rasehenkinen. Tuolta vasemmaltakin sitten, kun kierrokset nousee lähelle punarajaa, niin sieltä tulee sivuista sellaiset racing-valot, semmoiset vaihteenvaihtovalot molemmista sivuista, kun tulee vihreästä keltaiseksi ja sitten punaiseksi, niin semmosta. Mutta tällainen, tällä hetkellä on, tähän on tosiaan vaihdettu jo downpipe. Tuli downpipe vaihdettu tyttöystävän kanssa. Tämä on tosiaan siis mun ja tyttöystävän molempien niin kuin auto. Molemmat maksataan tätä. Molemmat tehdään tähän kaikki jutut yhdessä, mikä on tosi kivaa. Niin, ja hänen kanssaan vaihdettiin downpipe. Ja sitten täällä meidän hallissa, Turun suunnissa, tuolla nosturit ja kaikki, missä on muitakin videoja aina kuvattu. Niin sinne tuli taas kaveri tekemään tähän autoon niinku double rest lead, eli sieltä lähti 2 pönttöä pois putkistosta tota, eli siellä on niinku katidon downpipe. Sitten on niin uusi auto, että tässä on ollut semmoinen bensapartikkelifiltteri jo päästön takia, niin se otettiin pois. Sen jälkeen on toinen vaimennuspönttö, semmoinen pyöreä, se otettiin pois, eli se on sit suoraan taakse takapöntölle asti, läppä kiinni, takapönttö se kiertää tuolta pöntön kautta, niin se on siis hiiren hiljainen sisällä, siinä ei huomaa oikeasti eroa, vaikka on yhtään. Ja vaikka olisi läppä aukikin, niin resonointi on täysin nolla. Sisääänet on ihan siis mahtavat, kun avaa ikkunat, niin kuuluu äänet kaikki niinku ulkopuolelta sisällä, kun menee, vaihtelee ja painelee menemään. Ja silti on siis niinku täys luksus sisältä. Tämä on kyllä niinku täydellinen setup, mitä tällaisen voi hankkia siihen rahan nähden, mitä menee. Että tarvitsee poistaa ne putket ja ostaa putkeja. Sen verran siihen tilalle, mitä siihen menee, niin se on kyllä ihan sairaan halpaa lystiä siihen nähden, mitä sillä sitten saa itsellä hankittua. Mut tämmönen nyt on kanavalla, että ennen on kuvattu muidenkin pelejä, niin nyt kun tilanne on se, että itselläkin on tämmönen, niin kyllä tätä nyt aletaan kuvaamaan ihan huolella, että vantetkin tähän tulee ja hyvät renkaat tulee ja kaikki kato pitää hankkia tietenkin, sit kun tulee niin paljon tehoa, niin pitää olla hyvät kumitkin alla, että on pitoa, koska ideanahan tässä olisi, vaikka se nyt, ei nyt siellä ole kauas heitetty idea päästä, mut siis tästä on maailman nopein tämmönen F31-korinen 340 on Briteissä ja tota, ideana olisi tehdä tästä maailman nopein niillä modelleilla, että tässä olisi siis pumppu, turbo ja että kävisi viinalla, eli ei mitään lisäsuuttimia, ei mitään vesimetanolia syöttö, ei mitään sellaista, että pelkästään pääsisi sillä katsomaan kuinka nopein tästä saa, mutta ideana ja tavoitteena olisi se, että saataisiin alle 6 sekunnin 100-200 aika tämmöisellä painavalla Bemarilla, Farkku Bemarilla, että sleeperihän tämä siinä mielessä selotti on, että ihan normaalilta Bemarin farmarilta näyttää. Tosiaan yllätyksenä tuli kans vielä tässä edellisiltana, kun auto oli ylhäällä, vai eilen kun auto oli ylhäällä, mä muistan milloin, mutta kumminkin niin katsottiin perää vielä, niin tässä on vielä lisäyksenä ostun jälkeen, on tullut kaikennäköisiä uusia kiva juttu, huomattu, että hitto tässä on tätä ja tätä, niin tässä on vielä tota toi M-Performancein toi LST, eli Limited Slip Differential, eli M-Performancein oma lukkoperä, mitä mä sitten
onkin ihmetellyt, että onpa tosi kivan tuntunen ajaa jotenkin vanhaan verrattuna, kun se oli avoin ja menee tosi nätisti sladissa, niin tosi smoothisti ja on tosi niin hallitunallinen siihen vanhaan verrattuna. Niin siinähän se syy sitten onkin, niin ei tarvitse siihenkään santsata enää rahaa, että kun eteen saadaan jotain, mikä imee vähän enemmän ilmaa ja puskuttaa sitä enemmän läpi moottorin, niin kyllä alkaa takarenkaat kesäkohden palamaan enemmän ja enemmän. Se on kyllä jees. Mutta tosiaan, tällä kertaa vanha auto ehti ole 8 kuukautta. Katsotaan nyt sitten, kuinka kauan tämä meillä kerkee olemaan, mutta mä luulen, että tätä ei kyllä tule vaihtaa hetkeä, koska A, tämä oli niin hintava, ja B, en mä tiedä mitään muuta tähän samaan hintaluokkaan, mikä olisi yhtä hyvä, varsinkin sitten, kun se modaa sellaiseksi, kun sen tekee sitten, ja kuin nopeaksi se nyt tekee. Et mikään ei kyllä oikeasti koske tähän lähellekään. Että olisi silti niin kuin farmaria suht paljon tilaa ja saisi kaikki niin kuin vehkeet mukaan. Ihana aurinko päästänyt ikuisuuksiin täällä näin, kun talvi on ollut niin hito hankala. Mutta kevät on tulossa, että oikeasti selvä kevään merkki pitäisi loppuviikostakin plussa olla. Ihan pari 3 astetta täällä etelässä, niin aurinko päästä, niin kyllä alkaa tiet sulamaan, kuivumaan ja oikeasti alkaa näkemään jo vähän niitä kesäpelejäkin varmaan liikenteessä jo. Mut kummiskin, tää oli tämmönen lyhyt. Tästä aika paljon tuli liipalaa opeteltua video. Toivottavasti te tykkäsitte. Ja tässä jatketaan hei kesää kohti. Se tulee oikeesti siellä nopeammin kuin tiedetäänkään taas, mikä on ihanaa. Kaiken tämän kaamuksen jälkeen. Ja innolla odotetaan, mitä tosta saadaan irti. Ja oikeesti päästään kokemaan kesäkeleillä tai keväkeleillä jo vähän, että millä autoista oikeesti ajaa. Että. Semmotti. Hei, tykätkää video, jakaakaa video, tilatkaa kanava. Täällä on paljon siisti juttu tulee tänä vuonna, niin me palataan ihan pian. Se on moro. Every child, every brother, it's caught in the crossfire.